Vuorossa on uutisia suomen ja karjalan kielellä. Studiossa olen minä, toimittaja Julia Petonova. Hyvää huomenta. Alussa lähetyksemme tärkeimmistä aiheista. Veskelyksen kirjasto on Suojärven piirin vanhempia kirjastoja. Se täyttää tänä vuonna 120 vuotta. Kirjasto on hyvin tärkeä kyläläisten kokoontumis- ja tapaamispaikka. Patriarkka Kirill siunasi kunnioittamaan Juuna Kliimolaisen pyhän jäännöksiä, jotka löydettiin Pyhän Kolminaisuuden Kliimon luostarin pyhien Sahariuksen ja Jelisavetan kirkon alta. Karjalan tiedekeskuksen tutkijat valmistivat näyttelyn geologian päivämerkeissä. Geologit paljastivat yleisölle mielenkiintoisia faktoja tasavaltamme kivistä. Tänä vuonna Veskelyksen kirjasto täyttää 120 vuotta. Se on Suojärven piirin vanhempia kirjastoja. Ensimmäinen lukupirtti Veskelyksessä avattiin vuonna 1904. Eri vuosina kirjasto muutti paikasta paikkaan. Se toimi kirkon tiloissa, sitten kyläneuvostossa. Nyt kirjasto toimii Veskelyksen etnokulttuurikeskuksessa. Kyläläiset pitävät sitä tärkeänä kokoontumis- ja tapaamispaikkana. Kiitos, Antoni. Kiitos. Ota. Sipä. А то зен отадго, молодче. Кого там? Лувейдго кайкен. Хивэ боли. Veskelčat kävve kirjastoh mieli hyvel. Nykyisiä on enemmän saduva lugijua, nuorempua tai vahnempua polvia. Kirjasto ruodao Veskelyksen etnokulttuurikeskuksessa. Pertine ei ole suuri, ga knigua puolichoel on kyllel. Tässä on tiedoknigua, kaunih kirjallisuuttu, knigua lapsihniškoi, tilatah vie lehtiä da žurnualua. On lugimistu suomen da karjalan kielelgi. Uuttu knigua ostetah harvah, kupidenev tuvvah Suojärven da Petroskoin kirjastoloispäi. Paikalliset eläjät tuvvah itse omat knigatgi. Kirjaston hoidai Albina Kornilova ainos nevvou, mida uuttu da mildu kiinniteijä bibliotiekas on. Jo vahnus tuli. Aiguan, enämbisi dvai sinne tänne, kävelimme da luvemme da. Pagizemme toin toisenkel. Karjalaks vai pagizemme täs. Ainoastaan tulemme. Kuivu siirici minnet. Albina Fedorovna ruodau kirjastos jo 3 vuottu. Ruodua on äijy, ga se on mieldomyö. Kirjaston hoidai pidäu osutteluloi, kilboida masterklassoi, sugovastavuksii, paikallisien taidoilijoin, kirjuttajien, da neromiehien kel. Kyläläiset tiijustetah uuttu, da vie opastutah luodimah omil käsil kaikki nuolasto vieshii. Ruodumo ne on joga kuudu mie tahto mie luoimo. Miroprijatiet luoimo lapsinkiel školaspäin. Minu lautau Tatjana Aleksandrovna Afanasieva. Hänellä on moine predmetu maja Karelia. Вот и мё хэнэнкел дёга кулду керевиме тас, а мё кузу пагизема карялакс. Вайтаск пагизема, кузу кавиме ви репетициел, пая таму паялой, мина кавиен фольклорной миллион ансамбли, вешкелю сице пая таму карялам паялой. Вот мугаэль амме. И библиотека, конечно, пидал, и равастула, и лапсет кавя, и ванэмбат кавя. Любовь Присашкова руодой кирьястон хойдаянну хеткем битойзии, хенемби виитту кюмменду вуотту. Любовь Григорьевна он пензиел, ганерокас кирьястон хойдай, айно сауттау, санал да диелол. Луги юлен сувайчин пенеса, и луини книгу, и луимами газету, и мию элейми кюляс, пикарани кюлемойнауни, векусельга, мина он родусель кюляс. Си мили туатта айнос, газету и журналы подписку англады. И меня лувин, пиккарайна. И олимвин, но у меня лувин вокруг света. И кайке мосту книгу, хюя. Любовь Григорьевна Найгуа кирьясто ühtyi äijän pidolojen järjestämiseen. Kirjaston ehoituksel Veskelyksessä avattih omamuolaiset klubu, kudai tässähgi kerävyy joga kuudu. Sih kuulujat rahvas pietäh tiedoda kielikilboa, pajatetah da lugietah runoloi, mustetah entisty elaigua, perindelöi da taboi, paistah omal karjalan kielel. Ies on heiju pluonua da mildu kinniteijä pidoa. Veskelčat uskotah, ko kyläkirjasto rubio ruodamah vie monii vuosii.
Анастасия Шестак, Игорь Стратьев, Алина Малышева, Дмитрий Хамбир, Сергей Сухарев, Вестит Карьял, Вешкелюс, Суоярвен Пири. Äänisenrannan piirissä oleva pato on hyvässä kunnossa. Sitä ja veden korjeutta tarkistetaan 2 kertaa päivässä. Karjala on valmistautumassa kevät tulvaan. Menneenä talvena lunta satoi paljon. Se sulaa nyt vauhdikkaasti. Ihan huondeksas algejen lususinnoin plotinan rinnalla on EU-rahvastu. Tie ruoda on vien nousun tarkastai komissii. Komissio kuuluu, että kirjavytäh sinne joka vuotta ennen suuren vien nousuu. Komissio tarkastaa, kui ruotah eri plotinan osat, da EU-govietty on vien varastos. Meillä pitää olla varmogu vien nousun aigu menu hyvin. Tänä vuonna oldeh ylen vaigiet sie olot, pani eien lundu sendeh viettygi rodiu EU. Komission päätöksen mukaan plotin ruodau hyvin. Vien pindua tarkastetaan 2 kertaa päivässä. Pakkaskuun lopussa alkaen asiantuntijat nostetaan salvetsimet ja piestetään vettyä vesivarastos. Kurinnal olijat muut ei mennäs vien uolle. Plotin nostettiin Neuvostoliiton aikua, ja niilöis ajois tie nikonzo ei ollut suurta remontua. Entinen omistaja kieltävyysit, ja 2 vuotta takaperin plotin puutui valdivan omajuoh, ja jo kodvajan peres sidaruvetah kohendama, ku ei roinnos suurdu upotandua mugakuissa oli vuonna 2022 oraskuus. Silloin pitkien vihmojen ja vien nousun periä oli upotettu EU muodu Onegan rannikon piiris ja Petroskoil. Vaihtetaan salvatsimet, luojetaan uusi toppi piettävät reshotkat, vietaan tommo vedeä sähkön plotina, kun ostua salvatsimet sähkön motoran avul. Pidä sanoa, kun sie ennustajien sanoin muka, suuren vien nousu Petroskolda Onegan rannikon piiris rodio sulakun keskipuolel. Anna Tiškina, Aleksandr Kakorin, Igor Stratjev, Dmitri Hambir, Vestit Karjal, Onegan rannikon piiri. Patriarkka Kirill siunasi kunnioittamaan ruumiin jäänteitä, jotka oli löydetty pyhän kolminaisuuden Kliimon luostarin, pyhien Sakariuksen ja Jelisavetan kirkon alta. Kyseessä on luostarin perustajan Joona Kliimolaisen pyhän jäännökset. Nykyään muineista luostaria elvytetään veljestön voimin. Pyhän kolminaisuuden Kliimon luostariin on hyvin vaikea päästä. Vaikka matka kestääkin vajaan tunnin, pääsy on mahdollinen vain vedellä ja jäällä. Kliimon luostarin johtaja Igumini Alexander ja veljestö ovat jo odottamassa vieraita. Muutama vuosi sitten täällä oli vain raunioituneita rakennuksia, luostarin hajonneet kirkot ja keljet. Nyt pikkuhiljaa luostariin hengitetään uutta elämää. Это храм в честь Захарии Елизавет праведных. Построен он наследство императрицы Елизаветы Петровны вот, над мощами преподобного Иоанна Кременецкого. Tältä kirkko näyttää nyt. Se on äsken rakennettu uudelleen. Tässä videossa juhlittiin luostarin 500 vuotta. Se oli vuonna 2020. Nyt näkee hyvin muutaman vuoden aikana tapahtuneet erot. Ymmärtää myös, että luostari on saanut uuden hengityksen. Sen hyvänä merkkinä on tullut pyhän Joona Kliimolaisen pyhäinjäännösten löytö ja antropologien sen faktan todistaminen. Уже утвердил святейший почитать останки преподобными мощами. Патриарх on myöntänyt pyhän jännösten kunnioittamista. Rukoilemme pyhän Joona Kliimolaisen jännösten edessä joka päivä. Saarella asuminen ei ole helppoa. Pariin tai joskus 3 kuukauteen tänne eikä täältä ei pääse. Kun rukoilee molemmin aikana, tuntee pyhän apua. Ihmiset, jotka tulevat tänne, voivat myös yhtyä rukoukseen ja kunnioittaa pyhän jännöksiä. Kaivouksiin osallistui myös Karjalan tiedekeskuksen arkeologi Konstantin German. Hänen mukaansa Karjalan tasavallan alueella sijaitsevan luostarin tutkimuksia tehtiin aikaisemminkin, mutta muinaishautausmaita ei ollut hyvin tutkittu. Ennen meitä tutkittiin Karjalan eri piireissä sijaitsevia luostareita ja etsittiin niiden perustajien jäännöksiä. Se ei kuitenkaan tuonut mitään tuloksia.
Tästä syystä suurelle Kliimon saarelle aloitettu tutkimusretki tuntui ensin tuloksemattomalta. Tutkijaryhmä tuli saarelle vuonna 2022. Heille avattiin kirkon lattia siinä paikassa, missä mahdollisesti voi olla pyhä Joona Kliimolaisen hauta. Siihen aikaan kirkkoa jo uudelleen rakennettiin vuoden 1857 alkuperäisen mallin mukaan. Kirkko oli rakennettu hautausmaan päällä niin, ettei hautoja olisi kuskittu. Oletimme, että Joona Kliimolaiselle omistettu tsasouna oli rakennettu juuri hänen hautansa yllä. Valokuvasta näkee, miltä näytti pyhä arkku 1800-luvulla. Epäilyksiä siitä, että perustajan pyhän jännykset ovat täällä, oli yhä vähemmän. 10 neliömetrin pinta-alalla rakennusjätteiden mullan ja jokihiekkatason takaa oli löydetty pyhä Joona Kliimolaisen jäännökset. Joona Kliimolainen syntyi vuonna 1464 Novgorodin Posadnikan perheeseen. 26-vuotiaana hän oli kuljettamassa suolaa Vienan mereltä Äänisenjärven kautta ja joutui myrskyyn. Hän oli hukkumassa silloin ja lupasi Jumalalle omistaa elämänsä hänelle, jos jää eloon. Sen jälkeen hän pääsi rannalle, joka näyttää nyt samalta kuin satoja vuosia sitten. Joona perusti luostarin ja tuli munkiksi. Kohta luostariin tuli muitakin munkkeja. Monia vuosisatoja on sujunut ja nyt täällä asuu taas munkkeja. Vuonna 2014 tänne tuli 4 ihmistä. Iguminen Alexander, pappismunkki Grigori, munkkidiakoni Tihon ja isä Trofim, joka siirtyi tuon ilmaisiin viime vuonna. Siitä lähtien luostarissa kuulee rukouksia. On jatkettu myös kuuliaisuustehtäviä. Teemme täällä teknisiä asioita. Meillä on autonomisesti toimiva voimantuotantojärjestelmä. Meidän on seurattava sen toimintaa jatkuvasti. Emme käytä polttopuita ja täällä kalastamme myös kalastusluvalla. Kalastushommissa samoin kuin mantereelle pääsyssä munkkeja auttaa moottorivene. Se oli omin käsin rakennettu. Tuli kevyt ja turvallinen kulkuneuvo. Kun veljet lähtevät, tiedän, että he pääsevät perille. Vene on turvallinen ja hyvin kulkeva. Syksyllä oli tehty ruokasäiliö. Töissä auttaa myös traktori ja maastori. Kuitenkin tänne he saapuivat ensinnäkin rukoilemaan. Joona Kliimolainen pääsi tänne Jumalan armolla ja hänelle oli annettu voimat uudelleen rakentaa luostari. Samoin me olemme ihmeellisellä tavalla päässeet saarelle ja teemme täällä töitä. Uskomme, että Jumalan avulla tänne tulee uusia munkkeja. Igumeni puolestaan varoittaa, että jokainen ei kuitenkaan pysty elämään täällä, vaan se, joka etsii munkki yksinäisyyttä. Tämän paikan karu luonto on suurta koettelua, mutta samalla lohdutusta jokaiselle, joka on päässyt tänne. Geologit paljastivat mielenkiintoisia faktoja tasavaltamme kivistä. He ovat varmoja, että jokaisen pitää tietää ne. Karjalan tiedekeskuksen tutkijat valmistavat näyttelyn geologin päivän merkeissä. Näyttelyssä kävi kuvausryhmämme. Karjalan Shokshun kvartsitas on luojutu Napoleonin ruuhi Pariisas. Ruskiella lagivalla on pando Karjalan Gabrodiabas. Piiterin Isaakin kirikkön otsupuoli on luojuttu ruskialan mruamoras. Aina vuluadujat kivilajat, kudemi louhitah vaigu Karjalas jo mondu vuottu ollahtasavallan nimi lippunu. Niilöin avul voi bitutkia Karjalan geologille, što istouriedo. Gusuoja tiedoloi kives pido pannase mikroskuopana uolle. Мы посмотрели железистые кварцитовые образцы, и также вы можете посмотреть их в шлифе. Вы можете увидеть полосчатости. Черные минералы – это магнетит, белый – это кварц. Добыча железистых кварцитов. Правду кварцитуин лоухендал мейн тазавалду суау енгуа. Сендах мио панимусен сейче Карелан киве луветтало. Niilöis joka hiesala pidä tiediä. Net kivet olla tärkiä tiion puolesgi. Meidän instituuttu tutkiu kuida konzo net ilmestytti. Tämän moiseen tutkimuksien avul rahvas voijat enemmän tiiustua Karjalan kivilöis, kudamat olla hyvin tundietu tasavallan ulkopuolel. Gamonet paikalliset eläjät ei tietä niilöis nimide. Хотелось бы
спросить. Эят тетах гранитойс, мурамаройс, да тойнах шунгитойсги. Гамеян тазаваллан историес он энэмби киви, кудами спидаусанэллан. Сэндах мюэ лижэймё синне кварцитуа, дарауду кварцитуа, давия луаву киви. Сейчие кивия, куда мис йога хежела пидау тиеде озутталус, тиеда рода я цанал тех карилан кивилюн пейто жуксис, да озутет тех куй тут кият эле тех рода маткой найгуа. Энзимежен, но качумах озутталу, тулдих школан опастаят. Своим детям на уроках я тоже рассказываю. Омил урок уэл мина саналин меен карилан чомуас, да химиен опастаянно оллес, саналин вие кивилюэс, куда мие лоухита тазаваллас. Мина кучен тенне родо доваришойги, опастуи, да хеен вахнемби, кухюэ тиюстеттеш эйен мида уутту. Солаку унайгуа озутталус руветах пидемех мастер-классуй, экскурсиелюй, да тиеду рода хеен лувендалой. Анна Тишкина, Денис Кривоусов, Виталий Полтинин, Дмитрий Хамбир, вестит Карел Петроской. Suolainen kohtalokirja kertoo pomorilaisesta sadonkertojasta Fjodor Svininistä ja tarjoaa lukijalle myös hänen satujaan. Baria Kustantamon johtaja Jelena Barbasina kertoi meille mielenkiintoisia asioita kirja uutuudesta. Hei Jelena. Hyvää päivää. Baria Kustantamo ei ole julkaissut yhtään kirjaa 2 vuoteen. Mistä syystä? En ole julkaissut yhtäkään kirjaa 2 vuoteen. Ja kustantajalle se on iso ongelma, koska pitää tehdä työtä, pitää saada uusia kirjoja. Mutta kun haluat julkaista kirjaa, pitää yhdistää monta tekijää. Pitää olla käsikirjoitus ja sen tekijä. Myös pitää olla rahoitus. Ja en julkaissut siksi, että rahoitusta ei ollut. Valitettavasti mistään nykyään ei saa rahoitusta, valtio ei tue julkaisuja, mutta tällä kertaa kun sain käsikirjoituksen, yritin ratkaista tämä ongelma ja kaikki onnistui. Ja tämä vuosi on alkanut hyvällä uutisella. Uusi kirja nimeltä Suolainen kohtalo on tullut ilmi. Mikä on ollut kirjan taustana? Minä sain Anastasia Lezlovalta, joka on tämän kirjan tekijä ja laatija, käsikirjoituksen noin 1 vuosi sitten. Olemme miettineet, miten me julkaisemme tämän kirjan. Kustantamon täytyy lukea käsikirjoituksen, päättää onnistuuko julkaisu, miettiä, kuka sitten ostaa tämän kirjan, kuka lukee sen. Ja päätös oli sellainen, että me yhdessä päätimme, että täytyy julkaista tämä kirja. Työ oli alkanut. Olimme tehneet työtä melkein 1 vuoden. Ja tämän vuoden maaliskuun alussa olemme saaneet kirjat kirjapainosta. Kuka Fjodor Svinhin oli ja minä vuosina hän eli? Fjodor Svinhin on karjalainen sadunkertoja ja kalastaja. Hän eli vuosina 1880-1946. Svinhin syntyi Sumski Pasat kylässä Vienanmeren rannikolla köyhän perheeseen. Perheellä oli kova työ merellä. Fjodorin isä kävi kalastamassa merelle. Mutta kotona heillä aina oli ystävällinen ilmapiiri, koska Fjodorin isä kertoi satuja. Ja paitsi Fjodoria, näitä satuja kuuntelivat perheen naapurit. Kotona aina oli iltaisin paljon ihmisiä kuuntelemassa satuja. Näissä saduissa oli toivomuksia hyvästä, onnellisesta elämästä. Mitä muuta tietoa voi poimia kirjasta? Kirja kertoo pohjoisesta luonnosta, Vienanmeren rannikosta, Vienanmerestä ja Karjalan tasavallasta 100 vuotta sitten. Anastasia Lezlova on koonnut tähän kirjaan materiaalia Fjodor Svininistä. Muiden tutkijoiden kirjoituksia, jotka oli kirjoitettu 1 vuosina. Kenelle kirja voi tulla hyödyksi? Tämä kirja on oikein mielenkiintoinen ja se kiinnostaa sekä paikallisia asukkaita,
ja opiskelijoita, että lukuisia turisteja, jotka haluavat tietää meidän tasavallastamme. Löytyykö kirjasta itse Fjodor Svininin teoksia? Tässä kirjassa on julkaistu 5 pomorilaista satoa, jonka pohjana ovat ne sadut, joita kertoi pienelle pojalle hänen isänsä. Arvokkaana materiaalina tässä kirjassa on sadunkertojan elämänkerta, jonka Fjodor Svinin pani paperille elämän viimeisinä vuosina. Hän muistelee omaa lapsuuttaan, niitä vuosia, jonka hän vietti Solovetskin luostarissa. Hän kertoo työstä, kalastamisesta Vienan merellä, Solovetskin luostarista ja munkien tavoista. Ja oikein mielenkiintoinen on kertomus siitä, miten Svinin osallistui tutkimusretkeen Novaja Zemlja-saarelle. Tätä elämänkertaa ei ollut julkaistu aikaisemmin. Kiitos. Kiitos Helena mielenkiintoisesta keskustelusta. Toivottavasti kirja löytää lukijansa. Kiitos. Tässä olivatkin kaikki aiheemme tällä kertaa. Hyviä uutisia teille. Näkemiin.